No niin, morjesta. Täällähän taitaa alkaa satamaan ihan kohta. Mutta tästä löytynyt penkki tämmösen puun alta. Se on tommoista jotakin uima-aluetta tuolla. Mä vaan nopeasti koitan tässä, ainakin ennen kuin alkaa satamaan, niin pari tämmöistä testituotetta on tässä samalla, niin vähän testata niitä. No joo. Elikkä tällä kertaa menee testiin sitten tämmönen Rainbowin pahdettu sipulirouhe. Okidoki. Hetkinen. Onpa kyllä ihana haju. Tää on kyllä ihan älyttömän hyvää, että 5/5. Suosittelen kyllä kaikille. Ja hyvää huomenta vaan kaikille. Heippa.